Oletuksia, niin tämä kaikki on ollut vaan yhtä suurta positiivista, semmoista niinku tajunnan räjäyttävää kauneutta ja seesteisyyttä. Kolumbiasta löytää rauhan, semmoisen sisäisen syvän rauhan näitä lipuvia pilviä katsellessa ja tätä kaikkea vehreyttä, kun voi tuntea itsensä tämän kokoiseksi tässä maailmankaikkeudessa. Tänä aamuna tuli sitä puhtaus, mutta on vaan niinku semmonen tyhjä, mutta se ei ole mikään negatiivinen tyhjä. Meditaatio eilen, niin se oikeastaan niin paras mun olo varmaan joku 90% silloin eilen. Ja mä tunsin kumminkin sen niin kuin rakkauden tai hyvän olon, mikä on ollut tosi vaikeeta niin kuin, niin kuin tunnistaa aikaisemmin, vaikka se olisi vaan ihan sekunti.